Hei! Tällä videolla jatketaan edelleen tätä työn taloustieteen teemaa, mutta puhutaan sitten hieman tarkemmin ammattiliitoista ja miten ammattiliittoja voidaan tarkastella tässä taloustieteen kehikossa. No, ammattiliitot on tietenkin meidän kannalta hyvin kiinnostava aihe siinä mielessä, että ammattiliitolla on Suomessa perinteisesti hyvin vahva asema. Ja monestikin näistä palkoista ei neuvotella niinkään yksittäisen työntekijän kesken, vaan ammattiliittojen ja työnantajajärjestöjen kesken. Ja samoin tietenkin ammattiliitot sitten voivat myöskin lakkoilemalla pakottaa yritykset maksamaan korkeampaa palkkaa. Eli siinä mielessä tämä on erityisesti Suomen työmarkkinoiden kannalta hyvinkin tärkeä kysymys, miten ammattiliitot sitten tämmöisissä työmarkkinoilla toimivat. No, katsotaan ensiksi, miten ammattiliittomme voidaan tarkastella tämmöisessä tehokkuuspalkkamallissa, mitä me ollaan käytetty jo aiemmin. Eli tosiaan, jos tehokkuuspalkkamallin suhteen on kysymyksiä tai malli ei ole tuttu, niin suosittelen katsomaan sen aikaisemman videon ensiksi. Eli nyt meillä on tässä kuviossa tosiaan tuo punainen käyrä kuvaa tätä parhaan vasteen funktiota, joka oli siis tämä tämmöinen yhteys sen tuntipalkan ja sitten se työntekijän effortin välillä. Eli tuolla pystyakselilla on sitten ykkönen kuvaa sitä parasta mahdollista ahkeruutta ja nolla on sitten, että työntekijä vaan on tekevinään, mutta ei oikeasti tee työtä. Ja ajatellaan tässä esimerkissä ikään kuin lähtötilanteena tämmöinen tuo piste A, eli jo tämä olisi nyt kuvaisi tämmöistä nästasapainoa tilanteessa, jossa ei ole ammattiliittoa, vaan yritys ja työntekijä neuvottelevat palkasta suoraan keskenään. Ja siinä tilanteessa sitten päädytään tuommoiseen pisteeseen A. Eli tässä tapauksessa tämä esimerkissä tuo A on jollakin tavalla mielivaltainen, että se on tavallaan tämmöinen lähtötilanne. No tietenkin sitten, jos tilanne olisi jo lähtökohtaisesti hirveän hyvä, silloin voi tietysti ajatella, että tuskin sitä ammattiliittoa edes tarvittaisiin. Eli nyt ajatuksena tässä on se, että kun ammattiliitto sitten uhkaa lakolla ja neuvottelee sitten näiden työntekijöiden puolesta, niin silloin tämä liiton neuvottelema palkka pitäisi olla ainakin jossakin määrin korkeampi kuin mitä sitten yksittäinen työntekijä pystyy yrityksen kanssa neuvottelemaan. Tämähän on periaatteessa tämä ammattiliittojen idea, että tavallaan tämä neuvotteluasema, kun yksittäiset työntekijät liittoutuvat keskenään ja neuvottelevat ylemmällä tasolla, niin liitolla on silloin enemmän neuvotteluvoimaa tämän palkan suhteen, ja silloin he saavat tämän palkan nostettua hieman korkeammaksi. Ja sitten tässä esimerkissä sitten tämän ammattiliiton myötävaikutuksella niin päädytään sitten pisteen A sijasta pisteeseen C, jossa palkkataso on korkeampi ja työntekijä myöskin pistää enemmän efforttia, eli näkee enemmän vaivaa. Eli siinä mielessä tämä on työntekijän kannalta hyvä muutos, mutta sitten kun katsotaan taas yrityksen kannalta, niin nähdään, että yritys päätyy nyt sitten hieman alhaisemmalle samakustannussuoralle, eli silloin yrityksen voitto pienenee ja yrityksen tavallaan tämä kustannuskilpailukyky palkkojen suhteen erityisestikin niin heikkenee. Okei, eli tämä on siis työntekijän kannalta voi olla hyvä ratkaisu, mutta yrityksen kannalta tietenkään tämä ei ole niinkään hyvä ratkaisu. No mitä tästä sitten voi seurata sitten laajemmin työmarkkinoilla, jos otetaan sitten tämä tämmöinen palkanasetantakäyrä, jota edellisessä luennossa tarkasteltiin ja katsotaan tämmöinen työmarkkinoiden tasapaino. Niin ajatellaan, että tässä tämä työn keskituottos ja hinnan asetantakäyrä pysyvät muuttumattomina, mutta nyt sitten tämän ammattiliiton neuvotteleman palkkatason ansiosta tämä palkan asetantakäyrä siirtyy vasemmalle päin.
Eli ilman liittoa oltaisiin tuolla pisteessä A, mutta kun ammattiliitto neuvottelee meille työssä olevien kannalta hyvän palkkaratkaisun, niin sen seurauksena sitten työllisyys laskee jonkin verran, kun siirrytään pisteestä A uuteen tasapainoon pisteeseen B. Eli tämä on periaatteessa varsinkin tämmöinen angloamerikkalaisen taloustieteen näkemys yleensä ammattiliittojen roolista on perinteisesti ollut hyvinkin negatiivinen, että periaatteessa silloin tavallaan useinkin ammattiliittoja ikään kuin syyllistetään siitä työttömyydestä, että ne vain lisäävät työttömyyttä, mutta silti palkka ei kuitenkaan sitten, reaalipalkka ei tässä esimerkissä nyt noussut yhtään. Eli sitten myöskin varsinkin hieman oikeistolaisemmin ajattelevat, että myöskin Suomessa ja Euroopassa on sitten niin kuin on vaadittu tämmöistä ammattiliittojen vallan karsimista ja tämmöisiä esimerkiksi työehtosopimusten yleissitovuuteen heikennystä ja lisää tämmöistä paikallista neuvotteluvoimaa. Ja tässä voidaan ajatella tavallaan tämä tämmöinen keskeinen taloustieteellinen argumentti sille, että miksi sitten ammattiliiton vahva asema voi sitten lisätä työttömyyttä, vähentää työllisyyttä. No, tämä oli tämmöinen malliin perustuva analyysi, mitä sitten empiirisesti tiedetään. Eli jos me verrataan nyt sitten, miten tämä tämmöinen työvoiman järjestäytyminen ammattiliittoihin vaihtelee eri maissa, niin tosiaan noissa angloamerikkalaisissa maissa yleensä tämä järjestäytymisaste on ollut kohtalaisen alhainen. Tämä kuvio esittää, että kuinka suuri on työehtosopimusten piiriin kuuluvien työntekijöiden osuus eri maissa. Eli täällä tosiaan Etelä-Korea ja Yhdysvallat on täällä alhaisimman järjestäytymisen piirissä, Euroopan maista Puola ja ehkä Iso-Britanniakin sinne voitaisiin laskea. Sitten taas toisessa ääripäässä Ranska, Itävalta on lähellä 100% työehtosopimuksen piiriin kuuluvien työntekijöiden osuus. Ja Suomi on tässä kuviossa sitten siellä kolmantena heti Ranskan ja Itävallan jälkeen. Eli tässäkin näkyy tämä ammattiliittojen hyvin tärkeä rooli Suomen työmarkkinoilla. Mut mitäs me sitten tiedetään tämän niin kuin empiirisesti työvoiman järjestäytymisen ja sitten työttömyysasteen välisestä yhteydestä? Eli tämä kuva on myöskin täältä Koren oppikirjasta. Ja tässä on tämä sama vaaka-akselilla tämä sama työehtosopimuksen piiriin kuuluvien työntekijöiden osuus 2010-luvun alussa. Eli periaatteessa sama kuin mitä tuossa edellisessä kuviossa. Tässä on otettu hieman isompi määrä maita mukaan. Ja pystyakselilla on sitten otettu työttömyysasteen keskiarvo hieman pidemmällä aikavälillä, eli vuosina 2000-2014, eli 15 vuoden ajanjaksolla. Eli jos nyt ihan halutaan karkeasti tämmöistä jonkinlaista korrelaatiota nähdä työttömyysasteen ja toisaalta sitten tämän ammattiliittojen aseman välillä, niin tämän kuvion perusteella ainakaan on hyvin vaikea nähdä yhtään mitään yhteyttä sen välillä. Eli on olemassa hyvin alhaisen järjestäytymisasteen maita, joissa on kuitenkin korkea työttömyys. On myöskin aika korkeasti järjestäytyneitä maita, joissa on korkea työttömyys ja päinvastoin, että joissakin hyvin alhaisen tai hyvin heikkojen ammattiliittojen maissa on alhainen työttömyys, mutta sitten on myöskin maita, joissa on hyvin korkea järjestäytymisaste ja ammattiliitot on vahvoja ihan samalla tavoin kuin Suomessakin ja silti on hyvinkin hyvin alhainen työttömyysaste. No, tämä on tietenkin nyt tämmöinen yksittäisten vuosien, yksittäisen ajanjakson tämmöinen välinen korrelaatio. Tämän perusteella ei nyt oikein vielä niin kuin semmoista hyvin pitkälle meneviä johtopäätöksiä voi tehdä, mutta vaikuttaa siltä, että kuitenkaan nämä ammattiliittojen ja tuon työttömyysasteen välinen yhteys vaikuttaa kuitenkin hyvin heikolta, jos sellaista ylipäätään on.
No, palataan nyt sitten takaisin siihen malliin ja katsotaan, että miten me sitten voitaisiin sitten muuttaa sitä mallia, jotta tämä ammattiyhdistys ei nyt sitten olekaan semmoinen peikko, niin kuin tuommoisissa angloamerikkalaisissa malleissa se tavallaan perinteisesti näyttäytyy. Ja tässä kohtaa voidaan sitten ajatella, että otetaan huomioon myöskin tämmöinen vastavuoroisuus ja sananvaltavaikutus. Eli nyt sitten tosiaan siinä edellisessä kuvassa se työntekijöiden parhaan vasteen funktio pysyi samana. Toi ammattiliitto neuvotteli korkeamman palkan kuin mitä yksittäiset työntekijät. No, tässä esimerkissä ajatellaan nyt sitten niin, että myöskin tämä parhaan vasteen funktio muuttuu siinä vaiheessa, kun nämä työntekijöille sallitaan tämmöinen järjestäytyminen ammattiliittoon. Eli se ammattiliitolla voi olla myöskin muuta vaikutusta kuin pelkästään tämä palkka. Eli tavallaan saattaa olla myös niin, että työntekijät kokee, että he saavat äänensä kuuluviin, he pystyvät vaikuttamaan työolosuhteisiinsa, ja työnantaja aidosti sitten joutuu kuuntelemaan myöskin näitä työntekijöitä, jolloin tämä saattaa vaikuttaa siihen, että samalla palkalla sitten tämmöiset järjestäytyneet työntekijät on myös valmiita laittamaan likoon hieman enemmän efforttia kuin mitä he olisivat siinä tapauksessa, että heiltä kielletään tämmöinen ammattiyhdistystoiminta. Eli jos tavallaan tämä lisää nyt tämmöistä työntekijöiden työhyvinvointia, tämä tämmöinen järjestäytyminen liittoihin, se voi vaikuttaa siihen, että tämä parhaan vasteen funktio nousee ylöspäin samalla palkkatasolla. Eli tämmöiset hyvinvoivat työntekijät myöskin sitten tekevät sitten ahkerammin työtä, jolloin sitten tämmöinen palkankorotuksen vaikutus voi ollakin sitten tähän yrityksen kilpailukyvyn kannalta vähäisempi. Eli nyt sitten sen sijaan, että päädyttäisiin ammattiliiton myötä pisteestä A pisteeseen C, päädytäänkin sitten, kun tämä parhaan vasteen funktio siirtyy, niin päädytäänkin pisteeseen D. Eli nyt sitten ollaankin jo lähempänä tätä maksimisuorituskykyä tämän työntekijän puolelta. Ja nyt sitten, jos ajatellaan yrityksen kannalta, niin nyt tuo kulmakerroin, se tässä esimerkissä laskee jonkun verran, mutta ei läheskään niin voimakkaasti kuin mitä tuossa edellisessä, taas siinä aikaisemmassa esimerkissä. Eli silloin tämmöinen, jos sitten tämä palkankorotuksen ja ammattiliiton seurauksena myöskin tämmöinen vastavuoroisuus ja työntekijöiden sananvalta kasvaa, niin se voi myöskin sitten vähentää negatiivista vaikutusta tästä ammattiliitosta. Ja voi olla jopa niin, että sitten kun mietitään tätä hinnan asetantakäyrää ja palkan asetantakäyrää, niin voidaan myöskin ajatella niin, että jos tämä vastavuoroisuus ja sananvaltavaikutus otetaan huomioon, niin voidaan myöskin tässä mallissa käydä niin, että itse asiassa työllisyys paranee tämän vastavuoroisuus- ja sananvaltavaikutuksen takia silloin, kun työvoima on järjestäytynyt. Eli tämä selittää sen empiirisen havainnon, että ei ole itsestään selvää, että vähentääkö tämmöinen työvoiman järjestäytyminen ammattiliittoihin työllisyyttä vai voiko se jopa lisätä sitä. Ja tosiaan se riippuu myöskin sitten muista tekijöistä ja erityisesti sitten varmaankin siitä, että miten hyvin nämä ammattiliitot nyt sitten tavallaan pystyvät palvelemaan näitä työntekijöitä ja muitakin asioita kuin pelkästään se palkka. Eli kokeeko sitten tämän ammattiyhdistystoiminnan myötä työntekijät, että heillä on sitten enemmän sananvaltaa, että kuinka innokkaasti nämä työntekijät osallistuu tähän ammattiyhdistystoimintaan. Että jos he kokee sen mielekkääksi, voi olla, että se parantaa työllisyyttä, mutta jos se on tavallaan semmoista jotenkin ylhäältä päin johdettua ja oikeastaan nämä työntekijät ei edes haluaisi järjestäytyä, mutta he kokevat ikään kuin tavallaan pakotettuna tähän ammattiyhdistystyöhön, niin silloin taas voi olla, että se on tämä tämmöinen ensimmäisen esimerkin kaltainen tilanne, jossa se työllisyys laskee. No, sen lisäksi tietysti tämmöisellä ammattiliitolla voi olla vaikutusta myöskin tähän tuottavuuteen.
Palaan vielä tuohon edelliseen kuvioon. Pitää muistaa, että mistä tuo hinnan asetanta käyrä ja reaalipalkka nyt sitten riippui. Se on hyvin keskeinen tekijä, oli toi työn keskituotos, eli mikä on työn tuottavuus. Ja sitten tietenkin myöskin tämä marginaali, mikä sitten menee omistajalle vaikuttaa, mutta viime kädessä tuo työn keskituotos on myöskin hirveän tärkeä. Ja siihen myöskin ammattiliitoilla voi olla vaikutusta. Eli tässä on lainaus Koren oppikirjasta, eli jos ammattiliitot tekevät yhteistyötä tämmöisten tuotanto-ongelmien ratkaisemiseksi, eli tavallaan se välttämättä ammattiliitto ei tarvitse olla sen yritysjohdon vihollinen, vaan se voi myöskin olla jossakin tapauksessa hyödyllinen, eli tämmöisen tuottavuuskasvun aikaansaamiseksi. Mutta sitten toisaalta monesti voi käydä myöskin niin, että liitot vastustavat semmoisen esimerkiksi uuden tekniikan käyttöönottoa ja tämmöistä työn tämmöisen teknisestä kehityksestä aiheutuvaa tämmöistä uudistusta ja tarpeita, mitä olisi myöskin työntekijöiden ja työpaikan sääntöihin, niin jos taas meidän ammattiliitot tavallaan jarruttavat tämmöistä teknologian käyttöönottoa ja teknistä kehitystä, niin se saattaa pidemmän päälle heikentää tuottavuuskasvua ja sitten niin kuin myöskin alentaa noita reaalipalkkoja pidemmän päälle. Eli tässä on moniakin muitakin kuin pelkästään tämä neuvotteluvoima, myöskin tämä, että miten niin kuin ammattiliitot kykenee tavallaan vaikuttamaan muutenkin tämmöiseen niin kuin työn tuottavuuteen ja työhyvinvointiin ja siihen, että kuinka innokkaasti sitten nämä työntekijät osallistuvat muun muassa ammattiyhdistystoimintaan. Ja näillä on myöskin merkitystä. Mutta tosiaan, niin kuin edellä todettiin, niin tuo empiirinen evidenssi siitä, että onko ammattiliitot haitallisia vai hyödyllisiä, on eri maiden väliltä hieman tosiaan, tai ei anna oikein selkeitä vastauksia siihen. Ja eikä minunkaan tarkoitukseni ole tässä ottaa niin kuin kantaa ammattiliittojen puolesta tai vastaan, lähinnä näyttää, miten taloustieteen keinoin voidaan myöskin arvioida sekä mallien avulla että myöskin empiirisesti tämmöisiäkin kysymyksiä. Hyvä, kiitoksia. Palataan sitten seuraavilla luennoilla. Moi moi.